että työntekijöiden etu. Edustaja Laakso. Arvoisa rouva puhemies! Tosiaankin Junnilan ehdotus on äärimmäisen hyvä. Tietysti harmittavasti nyt tässä kohtaa näyttää siltä, että se on jäänyt vähän liian myöhäiseksi tämä käsittely. Elikkä olisi aivan loistavaa, että saataisiin se ensi kaudelle vielä menemään. Sen verran täytyy tässä ottaa, oli ilo kuulla, miten edustaja Myllykoski on ymmärtänyt sen, että tälläkin, etenkin tällä hetkellä, kun korona meitä runtelee, niin tuolla aika paljon työnantajat ja työntekijät, etenkin PK-sektorilla, kävelee vähän käsi kädessä ja halailevat toisiaan, että miten tästä selvitään. Ja aika paljon paikallista sopimusta ilman koronaakin on tehty, enemmän kuin mitä työehtosopimukset ja oikeastaan lakikaan antaisi myöten. Ainoa, mikä itseäni tässä yhtälössä vaan harmittaa, se asia, että jos tehdään tällaisia sopimuksia, niin lainausmerkeissä lainvastaisuuden niin sanotusti vastuun kantaa vain ainoastaan työnantaja. Ja tämän takia tähän asiaan olisi joskus hyvä saada jonkunnäköistä muutosta, koska yhdessä se kuitenkin aika usein on kaulakkain melkein tehty. Kiitoksia. Edustaja Junnila.